Oletko yksin, kulta? Niin, olen kyllä, mutta... Eivätkö pikkumiehet ole täällä? Eivät ole. Teet piiraita? Kyllä, marjapiiraita. Omenapiiraat vasta maistuvat miesten suussa. Omenapiiraat tehtynä näistä. Ne näyttävät makeilta. Niin, mutta odota kunnes maistat, kulta. Ja kun olit niin hyvä vanhalle mummolle, kerron salaisuuden sinulle. Tämä ei ole mikään tavallinen omena, vaan taikaomena. Taikaomena? Niin, yksi purais. Ja kaikki unelmasi toteutuu. Todellako? Niin.